Stop recording, no niin. No niin, se on nyt taas apu. Siis, eikä se taas toimiks niinku nyt? Jonne tuli. Robi Music on taas apu. Ei, Jonne tuli tänne näin. Minne? Eikä se taas... Siis... Ei... Aukeeks se nyt, sivu? Häh? Down. Onko se? Down. Niin, tuolla... Yes. Menkää, että... Ja on 2 menosta downiin. En kangin. Ei se lataa tota. Ja nyt on taas Robi Music down. Yes! Ja mä toi kuva. Lagi vähän. Katkes. Mikä katkes? Yhteys. Minne? Meni pimeäks äsken. Mikä yhteys? Streamissa. Striimi. Mä tiedän, se lagi vähän. Niitä on 4 kattoja ja näköjään yksi on niinku mä. Äänet. Again. Häh? 4 tyyppiä kattoo tätä. Niin, yksi on niinku mun. Sitten on muutama muu. Niin, nyt tuleekin vähän viestiä täällä. Hei, laita siihen Google-haku offline website tester. Ok. Nyt oota vähän mulle. Mitä? Offline website tester vai? Niin justi. Just niin. Miksi tää pitää kuulla kahtena? Noniin, tuolla streamissa näkyy, että noi sivut mitä on kaatumassa. Mones linkki näistä Google-hakuista? Sanokaa joku. En mä tiedä. Robi Music, se ainakin kekkupoista voisi olla. Yes. Yeah. Yes. Mun ei kannata nyt vaihtaa toisen koneelle näyttöä. Yes. Aha. Toisen hetken, joo. Jäähän no niin. Toi on niin kiva.
Toivottavasti jos otais kaatuu. Se lähettää lähes gigan edestä. Mulla on Ei. puoli gigaa. Ja se lähettää 3 teaa sinne, niin eiköhän alhaa. Voi mitä pojaa. Tuolla on jo 5 kattoja. Tai niinku yksi on niinku mä, eli häh? Mä oon yksi. Ok. Tai en tiedä, onks tää fiksuute puhua julkisesti. No ei kukaan mettuun. Niin. Paitsi joku semmonen, jotkut sellaiset niinku kaverit varmaan tunnistaa, mutta ne ei enemmän mitään kertoa. Vai mitä? Tuskin. Mä en tiennytkään, että mä oon 10 tuntia striimattu. Häh? Mä en tiennyt, että niinkö toi... Kun mun Facebook taskoilee, kun mä katson ilmoitukset, niin te kaksi, niin sanoi OS sinun, ja tuuko niin saan seassa 10 tuntia sitten. Sitten kun mä klikkaan tätä, että lukee, että 10 tuntia sitten. Come on. Pitäisikö laittaa se joku päivä niin laittaa striiminä poneja maailmalle? Nyt on 2 kattojaa vaan. Niinku mä? Onks te? Juu. Vedetään Googlea alas. Ei. Ei tuu onnistumaan. En oo kun ne 12 000 palveluinta vaan. Vedetään Salakan Facebook-profiili. Mikä? Salakan Facebook-profiili. Yes. Tai sun striimikanavassa. Häh? Tää heiloo. Vedetään striimikanava alas. Tai siis koko uusi Trean-palvelu vai? Ei oikeeta. No se päätti idea, että vedetään... Siis striimistä näytetään, miten se streamin-kanava laitetaan alas, jolla ei kukaan tiedä lopputuosta, koska se on alhaalla. Rivaille 3 jo, että... Katsotaan aukeeko toi. Nyt toi 1 sivu. Hehehe. Ei auennut. Mun lataa vielä. Laittaa. Se on... Pelkkää tukkapoinaa. Täysin. Ja... Päädyttiin siihen, että looks down for... Että se on alhaalla. Sitten mä mietin sit... Ai niin. No voi paska, se on vaihtaa kuvaansa. No, pitäis täältä näin. Onks tossa? Yes. Hei mä keksin. No? Muistaudutaan Salakan Facebook-tilille. Juu. Tai siis mulla olisi yksi ehdotus, mihin voitais kanssa... Silleen mulla on tommonen redirect-linkki. Joo. Ota. Niin, ota, toi meni väärin vähän. Ota. Mitä toi yksi i tarkoittaa? Se oli niinku se lyhennysjuttu.
Saat auki sen, mutta älä sano sen nimeä tuossa striimissä. Kuka sieltä se heittää, niin yritän murtautua tonne. Ja siis toi piti olla tohon HTP. Tohon. Tästä kestää aikaa. Joka, tonne. Joo, no mä nyt suljen Skypeen vähäksi aikaa. Mä tuun kohtaa tähän peluun mukaan. Joo. Mä tuun kohta takaisin. Joo. Niin nyt se pitäis aukea. Tää mukaan se on vuonna 89 oikein töissä. Juu, mutta... Niin. Sä sen siis auki, mut... Mä etin... Mä kyllä katon tätä sivua, mutta... Ei täältä löydy mun mielestä. Pitäis saada sähköpahtoja tää. Ois noin. Mutta nyt mä laitan Robin Musicin pois vähäksi aikaa täältä. Ja otan hänet tähän. Tää yks toinen homma hoitaa, että... Niin... Mä ton... Kainalan täytteen saamisen. Mä vedän hänen profiilissa alas Facebookissa. Katsotaan tässä tykkää. Robin Music on ylhäällä. Jokerit on ylhäällä. Keskuspuisto on ylhäällä. Onks toi vieläkin downissa? Auki taas. Näkeekö se? Vedetään Afterdown alas. Mä lupasin minä DDoS:n. Mitä? Mä lupasin näitä tyyppejä DDoS:n. Minkä? DDoS:n. Tän, mitä on tää paikalla, eli kaadetaan sivut. Ja mä lupasin tuolla sivulla ylläpitää omistajalle sen, että tää tulee vielä tapahtumaan, kun mun podcasti aiheuttaa syyttä pois sieltä. Joo. Niin. No niin, ketä siellä on paikalla? Minä vielä. Ainakin. Ootteks te kaksi niinku mun lisäksi ainoat? Jep. Joo. Vedetäänkö se alas? Fuck. Mikä? Robin Music on taas up. Niin on. Mä huomasin. Joo, mutta emme itse konetta tehdä, me tarvitaan vielä 7000 tyyppiä.
Tietääks kumpikaan teet suomalaisia tyyppejä, jotka puhuu suomea, niin ATK on tyyppejä, on tarpeeksi vialaiset koneet käytettävistä. No. Ajattelin vaan sitä, että voisi käyttää niitä. Mä keksin tää ei voida lämpinimikkää. Koneesta dikkaava. No, mustahattuinen hakkei, joka on myös sama ES-junnu. Otas mulla. Mä en todellakaan laittaa tohon. Niin mä pyydän toi vähän kattoo vielä, ota missä. Tää on 2. Onks kellään teistä toi Ei oo mulla striimi auki? Ei. Siis kelläköhän on? No mä katsotaan. Toi on vielä pystyssä. Toi. Joo, vedetäänkö toi Afterdan alas? Häh? Vedetäänkö toi Afterdan alas? Afterdan. Niin. Toi, ok. Laitetaan sekin tohon, mä pysäytän ja laitetaan sekin alas. Laita User Agent Test Hoik. Se tekee se. Mikä? Tää booster, niin User Agent Test Hoik. Se tekee selvää jälkeä. Millä? Missä? Siis siinä kun sä ajatat sitä lisät sitä sivua tuohon Hoikkiin, niin siitä target, sit siinä plussasta, sit se net forward, niin haet sit booster kohdasta, niin otat toka vikaan. Tää on User Agent. Niin. User Agent sen, niin vetää nopeammin ainakin muun puolelta. Ja Robin pyysi kaikki myös. Häh? Robin pyysi myös. Toi. Mikä? Toi, siis mikä? Nää kaikki pois täältä. Ja sitten laitetaan toi. Joo, toi. Niin. Toi. Niin mun pitää lisätä nää kaikki sivut uudelleen. Niin nyt toi luovi sivu nyt lähtee. Tai taas kirjoita. Siis sä voit copypastettaa ainakin. Niin mä tiedän, mutta eikö sä nyt no niin, keskuspuistojen sivu. Robinin sivu. No niin luovi näyttäis olevan down. Onko luovi kaatunut? Mun mielestä mä oon luovin sivut. Mä katon No, vielä. mä saan se heti auki. Mä saan heti auki. Mä saan auki. Ei. Kaatunut jo. Taas kiitos. Toi kone. Toi striimi. Toi on kiva toi zoomi. Niin. Siis mulla niinku tossa luovin sivun kohdalla loppu se punaisella vilkkuminen.
Sit se laki sulla. Mikä se oli? Jokerit.com vai mikä? Jep. Okay. Mä keksin mitä tehdään. No? Yritetäänkö laitaks sä sivun alas? Joo! Eikä, nyt mä avaan hoikin taas ja sanokaa kaikki sivut, mitä mä sinne laitan pistämään Oho, rauhaan. väärä liikki tuolla. Mikä tää nyt laki? Tämä näin. Joo, toi. Noin. Sitten tää power hick. Laitanko generic 6 vai Useragent? Useragent. Joo, mitä muita sivuja? No hetki. Yritetäänkö ihan oikeesti meneekin sivut alas? Joo. Kokeillaan. Helen.fi on osoite. Mikä? Helen.fi. Laita linkki. Ja useragentti. No tohonkin. Toi tässä kopioina. Nyt toi kopio. Ja mitä muita laitetaan tohon? Nyt lähtee. No niin, sitten onks te mitä sivuja? Mä voin kirjoittaa kaikki tonne. Niin luovisivu, keskuspuisto, Rabinin sivut, Jokerien sivut ja Afterton ja Helen. Noita tällaisia. Ai siis H-E-L-E-N. Juu, se vika. Jep. Se lukee siellä Skypes jo. Juu, ja sitten afterdown.fi. Juu. Jep. Se, mikä se linkki on jo. Pin.afterdown.com. Pin.afterdown.com. Vesa, mihin se oli? Se Helsingin Energia on .fi. Nyt tää jotain lakas jotain. Mun kone. No niin, mä pääsin nyt mulla on noin takas. kaikki. Häh? Ei oo vielä. Joo. Ja kaikki userakent.test.hoik. Joo. Tulee mätää. Häh? Tulee mätää sormet. No niin, mulla on nyt kaikki 6 sivua. Juu. No niin, laitanko sit käyntiin? Laita. Siitä lähti. Juu. Yes. Mä voin osoittaa puoltakin, saat niin jos sivut menee alas. Niin, sama. No, missä se on? Tossa. Ei se olekaan. Tää sekoilee. Ei toi toimikaan nyt. Toi yksi. Jätetään ne jokeit tuohon myöhempään. Ok, eli jokerit voi poistaa. Jep. Miksi? Voi vai? Mut siis jos poistetaan toi jokerit, niin tekeekö se muita sitten nopeammin? Tekee.
Jokerit pois. Jep. Jokerit.com on pois ja sitten Mikä muu? Mä laitetaan kaikki pois ja kokeillaan saada crap.fi pois. Mikä? Crap.fi. Crap. Ei englanniksi paska.fi. Just. Eli Miksi se pitää saada alas? se on huono sivu, se on vaan huono, kun ei paina randomia paininkertaa. Ja ota sensointi pois. Mä en kyllä viitti avata tota. Tässä Ei oo. Ihan asiakamaa kyllä löytyy välillä. Tos laita se nyt kaatuta vähän tää. Niin. Et sä avaat tuo hoikki. Panna siitä missä lukee Target Power ja status. Mene se, et se on niinku, se on valittu. Tiedätkö? Onko sun nyt valittu se? No, on. Ja sit paina miinus. Nyt sit tapahtuu. Kaatuuko se? Ai ohjelma. Niin. Kaatuu. Kaatuuko se? Jep. mikä sivu? Hoik. Se ohjelma. Valitset se missä lukee Avatkaa Target. toi. Ja vetäkää käteen samalla. Kuinka alkaa toi kumiilmapallo. Tai hoikki. Häh? Tai hoikki kaat. Niin hoikki kaatuu. Niitä Eikä kaatunut. Ei kaatunut mulla pitää ainakaan. valita se Target Power Booster ja statuspalkki. Mikä Target Power? Se mikä on ylimpänä siinä ne otsikkona. Kaatu. Kaatu. Pistiks joku sen alas? Minkä? Hoikin. Hoik. Eiku, tiedätkö, laita pelkästään. Tiedätkö? Let's zoomata tohon. Vedetään crap.fi alas. Eiku vedetään eka toi. Eiks toi. Vittu Robin Hoodikin pitää vetää uusiksi alas. Laita ne kaikki samaan aikaan. Joo, Eikö mut laitanko... Vaselini, Vaselini. Sinulla on tässä Hasselini. Mitä? No joo, laitanko nyt se generic boost, kun toi uusien rakenteesta hoik kaa. Eiku laita toi luovi sivu eikä. Laita se kaata. Pelkästään. Mun on pakko saada just se kaadettu. No, mun on pakko saada just toi Robinin sivu. Laitan tuon Robinin kanssa siihen. Ja taas mä voin laittaa jutun tonne. Kato siinä toi nappi. Naama. Mikä nappia? Nappia. Hei, jätkät. Joo. Mä kaadoin Robinin kotisivut. Yes. Mulla on vaan 2 sivua nyt tuolla Enika Game juttu. Tää on vaan digiva. Onks toi oikeesti kaatunut? Mä kaadoin Robinin, nyt se on taas Ei. Annetaan koko olla hyökkäys. Tonne Robin sivulle, älä sulje sitä ollenkaan. Se on alhaalla. Onko muka? Oo. Onko? Se on down. Mulla se lataa vielä, et se viettii jotain. No, se on down ja meikä pisti sen. Yes! Error. Error. Yes. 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 Yes.
laittakaa toi jossain vaiheessa. Toi on meidän seuraava kohde, mikä me kaadetaan. Eiks niin? Sit kun toi Robin on kunnolla kaadettu. Joo. Toi. Jep. Ota aukeeks nyt. Lukeeko tää nyt? Mä pistin jo hyökkäyksen pois päältä. Onko laitat sä nyt ton toisen? Open Music is Hetkinen, me laittakaa Robin Music nyt uusiksi. down. No, siihen tuli tohon errorboxiin jotain muutakin. Nyt siinä on errorboxissa enemmän tekstiä. Niin jo. Vittu vaikka se on kopiainen sade. Yes. No niin, mikä on seuraava kohde? Mä laitoin sen Skipes sen linkin. Se on pakko saada kaadettua se. Niin, toi. Julkaistaan tuolla taas tommonen. Ei mitään linkki. Tää on niin jännä. Mulla on särkeä päätä vähän, mut ei haittaa. Suuda ES. Mä käyn tuolla muuten nopeasti. Tuukka. No. No niin. Mä keksin tää seuraavaksi. Vedetään Pohjois-Korean niinku hallituksen sivun alhaalle. Minkä? Pohjois-Korean. Miksi? Aiheutetaan kolmas maailmansota sillä tavalla. Voiko se yrittää oikeesti? Kun mä saa kirjoittaa edes täällä. Joo, ei mitään. Onks toi nyt menossa toi luovisivu? Oh. Yes. Robinmusic.fi is down. Mm. Niin lähetys on mennyt 50 minuuttia vähän päälle ja vähän päälle 30 minuuttia nauhoittanut. Kello on vasta 3. Niin, 3 yöllä ja meillä on muuten 2 kattojaa vai onko sul teille kummalla toi striimi auki? Mulla ei oo. Mut joo. Eli meitä on niinku 2 kattojaa nyt. Mulla on tässä jätskiä tässä syön. Siis toi Spurdanettia on täynnä. Oho. Taas pitää luoda uusi Spurdanetti tuolla toisella koneella.
ihan kevyesti. Toiksi. Vedetäänkö joku ison kevyttä siivota muuta? Minkä? No, mitä veikkaa, mikä olisi hyvä? En tiedä. Microsoft. Ja, Mä oikein leipää. joo. Niin, Bill Gatesin. Tiedätkö? Niin se. Mietin edelläkin. Tiedätkö, ei vielä ollut kaatunut. Mä luulen, että se lataa niin hitaasti. Mä luulen, että se... Opas. Kaatunut. Kohta varmaan kaatuu. Pakko käydä hakea tonne jetski. Tuukka. Tossa on sulle. Avattaa. Tuukka. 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 Ei se on ne. Se taisi sammua. Ei se on ne. www.cap.fi kautta show kautta 4333. Mitä? En mä viittu. No. Al. Minä en kyllä tätä koneen millään. Koket. Sitten tää on vaivaa se kuvi. Noin, kato toi. Mä vaan sen oli jollain toisella koneella tehdä. Joo. Tuli tohon. Joo, ota sieltä alhaalta ja sensuaalisesti pois. Joo, aika tyhmellistä tuo. No niin, takaisin ollaan. Kävit sä missä? Leipää. Ai je. Joku täyks sanoo, että sä sammuit, niin tuu tää mieleen. Tuukka. Ei helvetti.
Niin muistako mulla on toi striimi auki. Ei! Toi meni sivut auki. Ei. Nyt ei auennu. Dobby Music is down. Jäbät. Joo. Mitä tällä jäbät sattuu käymään? Kattokaa kättä. Ai tuo oli just mä ostin taas toisella koneella. Mä haluan näyttää noita kun on nyt. Toi ei paha. Eikä toi seksiä mitenkään. Ei toi. Valittu. No niin mua. Tuo Robinin sivu taas aukeaa. Mulla ei. Nyt ei alkaa auennu. Ai niin, sellainen, että kun sä teet sitä teettää jotain meetwastia tänään, kato toi. Tuukko Niin sitä joo, meetwursti. Kuten sä kävit tätä kattoo. Joo, kato toi. Meetwursti, yes. My Little Pony meetwursti. Totahan on siis oikeesti myyd. Mäkä hakee meetwurstit suoraan paketista. Taas niinku. Nyt taas Robinin sivut aukee. Nyt ei annu. Se on down ja pystyy. Pidetään koko juttu tonne. Jotta helvetis. Juu. Down. Toi oli kyllä aika helppo toi Robinin sivu kattaa, eiks niin? Hei, mä keksin. No. Tää on siten, että joka kerta kun uusi levy tai joku uusi tuote ilmestyy tonne, yritetään saman tien paiksi viikoksi downiksi. Mikä? Se on oikeesti, kun levy on tossa samassa. Nyt se taas saa Siis mikä sivu? Opinin sivu. Nyt se ei auenna. Yes. Eiks tää hauskaa? Oh. Taas lisää meetwurstia. En mä nyt sitä, mutta on jätski. Tässä tasaavaksi Ville. Ei. Tuossa seuraavaksi.
Venä. Opettakaa se Dossa hetkeksi. Miksi? Tästä yhden jutun set sivulle. Jos se on Foamin puoli. No. Mun kaatu hoik. Se on vaan yksi juttu. Tää on feikki, kun tää lukee, että Fonsa Soldien video on tänään yrittänyt 10 miljoonaa klikkauksen ajan. Ei vaan ja tatti ole. Tää on vaan huijausta. Koska laittaa otetaan UFO toivenappa hetki. Ei oo tossa. Koska? Tää on kai sitä UFO-pornoa. Ja kattakaappa mikä näyttekee tämä tollaan. Mikä? Kattakaa ton videon näyttekeitä ja teette verkkaa. Fronta on 10 miljoonaa. Tuo on 4 kertaa. Mä tiedän ton jutun. Tuo on 4 kertaa enemmän. Ja tää on musiikkivideo. Tossa vaan se on opettava juttu se oikeesti. Hei! Hei joo, tiedättekö mitä tarkoittaa VTF? Tietää. Welcome to Finland. Häh? Welcome to Finland. Just. Mitä? Käy uudestaan. Törrin sivu. Vittu se on A. Häh? Vittu se on A. Niin mä huomasin. Hei, no puhelin taas jotain sekoile. Tiedätkö mitä? Musta tuntuu, että nyt joku luulee, että me oltais hyökätty sen
sen koneelle. Niinku Kainalan täytyy varmaan luulee. Ja Kainalan täytyy luulee varmaan, että me oltais hyökytty sen koneen. Giga juttu crap.fi. Katsotaanpa Minne? crap.fi. Katsotaan onko se muuten alhaalla. Siis mihin? Crap.fi. Just. Mennään. www. Crap.fi/newest. Salha. Täällä. Tiedätkö, onks toi Userakin test niinku toi tehokkain? Oh. Ihan varmasti. Jep. Ja se mitä vaan Trehatsa kannattaa olla. Kannattaa olla niin monta vähän mitä sulla on ytimiäkin, jos on joku sellainen emmoläri, missä on kaksi prossapaikkaa, no molemmat prossapaikoissa on 8 ytimää, niin sit sä voit ottaa ihan helposti 10 ydintä siihen. Niin, mutta tos kun ne vitoseen, niin se... Niin, kato sä ottaa näytöohjaaja ja muistipiiriä ne pieni kohdetytön mukaan. Mutta ei Y2 Mulla välttämättä. olisi niinku 4. Saatuisko se silloin? Laitetaan voi ylikuormittua. Mikä? Kone? Niin, Se räjähtää. niin. Just. Ilma tukehtuminen koneelle. Voiko se oikeesti seota? No, jos kuumenee liikaa, niin Ihan tosta on vaan. niin. Tiedätkö, mulla on tos... Napuyhteenä Finne. Olkapäistä. Mutta... Nyt? Sitten tohon tarvitsee ton toisen sivun. Tän. Kaadetaan tuo luovisivu nyt. Ihan oikeesti. Kaadetaan. Ootteko te nyt turn down tota? Saada alas tota Robinin uudelleen. Se on jo alhaalla. Joko vai? Ei oo. On se. Niin tiedätkö, Kainalon täytäkin sanoi, että se on alalla. Mikäs tulee? Se down. Yes. Siinä vielä se kysyy Kainalta, että... Niin kysyy Kainalon täytteeltä, että... Päästäkää me uutisiin tällä. Vedetään minecraft.netti alas. Ok. Mä lisään sen siihen. Plus sitten niin minecraft.net kautta kommunikointi kautta store kautta login. Ja sitten ei minecraft.net kautta community Oota, no kautta login. Siis... www.minecraft.net lukee mulla. Niin se on se. Kautta viiva ja mitä sen jälkeen. Ei tarvitse olla sitä. Ei, Se se on pitää olla eka. net vaan. Niin se kaataa ne kaikki. Vai? No, voidaan yrittää niinkin. Niin. Sitten No niin, siitä. tiedätkö, mä käynnistin tosta yhdellä siihen ton kun nettitikun kautta, toista netin kautta. Tuohon löydet, sama. Työkkää tonne. Toiseen. Tää menee yleensä helpolla. Mikä? Tää on minä netti. Yes. Mä lisään mun niinku mummilpana. Mä tohon pyörittää hoikkia. Tää kyllä
koska hän käyttää salattua yhteyttä, niin kannattaa taikittaa, no, osoittaa oikein, että sinne otetaan poissa. Koska muuten me ei saada selvä sitä, onko se vedetty alas vai ei. Häh? Mitä? Että eikin nyt, niin mä sain toimimaan, niin sitä, että tarkistaa. Niin, that library or just me komistaa. Niin tämä sivu, että silti kun se lukee, että näyttää olevan alhaalla, niin sitten ollaan saatu tää päivä. Niin. Ja huomenna illalla. Juu. Ja sitten sunnuntai-iltana tuonne katsotaan juttu. 3 illalla taas hakkeroimaan. Juu. Eikö mä voin tätä päivää? Ootteko kohta menossa nukkuu? En mä mennä painaa. En mäkään. Kello on 4. Niin? No mä mikä 4. Höh. Mut silti menemään ja hyökkäyksen Robinin sivulle päälle. Toivottavasti puhelin latauksen, ettei se vaan katkee sen netti. Juu, mä laitan lataukseen ja sitten netti on koko ajan. Juu. Kyllä. Niin, laita Robinin sivulisti toi luovi-sivu, please. Laita. Mä haluun nähdä aamulla, että se olisi kaatunut. Oikeesti. Tuskinpa. Me täytettais kunnon yhteyskin. Häh? Totta, kunnon yhteys. Mutta heti kun minäkään netti tuo, että sivut on offline, niin sit On vai? Ei vielä, mutta heti kun se muuttuu vaakaiset sivukkeet offline. Okay. Mä keksin aina tää. Joo. Hei, se on ainakin vähän pätkii, kokeilkaapa mennä. Minne? https://minäkään.net. Tää nyt tää mulla bugaa jonkun verran. Avasin jo. Tiedätkö, kyllä se aukesi. Treloadia. Mä keksin mitä voidaan tehdä. Kokeillaan saada dossattua toisten koneita. Ihan läpäällä. Eikä se hajoa kokonaan toi kone sekaisin. Ei. Voi tiltata jotain. Niin voi tiltata sitä, että se menee vaan jumisaan nyt uuden, niin homma jatkuu. Kokeillaan toisten koneet. Joo, mä laitan ton yhden läppärin tosta. Sä voit niinku tohon, missä mulla on servu tavallaan, siihen dossata, jos haluut. Tiedätkö, tekis mieli, että ton kainalon täytteen. Kainoa kaivon täytteen. Mitä? Kainalon täytteen. Mä mietin. Mä keksin mikä sivu vedetään alas. Häh? Vedetään eduskuntatalo sivut alas. Timo Soini. Ei, se on hyvä tyyppi. Häh? Se on hyvä tyyppi. Okei. Niin on muuten. Se on Sonni. Sonni. Joo, meillä on yhden luokkaisen sukunimi Soini-Nene. Häh? Joo, meillä on yhden luokkaisen sukunimi Soini-Nene. Mikä? Soini-Nene. Just. Mä vedän tohon koneelle ton... Mä keksin mitä tehdä. No. Kaadetaan FBI:n sivut. FBI? Niin. Ei, se on... Sit tulee vähän ehkä saattaa tulla sakot. Kokeillaan ihan läpäällä. Kokeilla vaan. Okei. Lähtee. Saat sä. Ei ne kyllä ikinä kaadu. SOS, New Cyber Safety Website. Häh? Mitä? Tää tuo hauskaa. Enää katsotaan onks minäkäs netti mennyt alas. Ai jaa, mä jaksa sitten enää dossaa.
Okei, säkin sit yrität. Mäkö? Mitä? Säkin voit yrittää. Mä lähden tuossa odottaa. Okay. Mä yritän saada tonne yhdelle koneelle ton hyökkäys. Tossa on osoite. Höh. Jos me saadaan vedetty tää aamuun mennessä alhaalle. Ei! Tiedätkö, toi oikeesti voi joku hyökätä. Tai siis tosta voi tulla isot sakot jopa. Muuten. No, come on, hei, oikeesti. Jos tulee edes 5 minuutista tää niinku, että offline, niin se on jo niinku... Sellainen saavutus, että huh. Mä en ehkä tiedä, kannattaaks. Voin mä ottaa mun bottiarmeija sen kimppuun. Juu. Miksi mä käyttäisin bottia